Tervetuloa seuraamaan Exodus tänään ohjelmaa. Minun nimeni on Pekka Sartola ja tämän ohjelmasarjan jaksossa numero 13 seuraamme maailmanhistorian tärkeimmän tapahtuman jälkeistä aikaa, luomme katsauksen vanhaan liittoon sekä uuden seurakunnan muodostumista ja apostolisen ajan seurakunnan jälkeisiin tapahtumiin. Golgatan ja ylösnousemuksen jälkeen Jumalan omaisuuskansa ei enää ollut vanhaan liittoon perustuvassa papillisessa erityisasemassa. Se tehtävä oli otettu heiltä pois, kuten profeetta Jeremia sen aikanaan kuvasi. Katso, päivät tulevat, sanoi Herra, jolloin minä teen Israelin heimon ja Juudan heimon kanssa uuden liiton. En tee sellaista liittoa kuin se, jonka tein heidän isiensä kanssa silloin, kun tartun heidän kätensä viedäkseni heidät pois Egyptin maasta. Sen liiton he rikkoivat, vaikka minä olin ottanut heidät omikseni, sanoi Herra. Mutta se liitto, jonka minä teen Israelin huoneen kanssa tulevina päivinä, sanoi Herra, on tällainen. Minä panen opetukseni heidän sisimpäänsä ja kirjoitan sen heidän sydämensä. Niin minä olen heidän Jumalansa ja he ovat minun kansani. Vanha liitto uhri palvelukseni ei siis enää tuonut oikeaa suhdetta ihmisen ja Jumalan välille. Se olisi tehnyt sen, jos ihminen olisi kyennyt pitämään kaikki Jumalan antamat käskyt, mihin yhtä lukuun ottamatta kukaan vanhan liiton pyhistä ei kyennyt. On vain yksi, joka on voinut aikansa oppineelta kysyä, kuka teistä voi näyttää minut syypäksi yhteenkään syntiin. Profeetta Hosea jatkaa Jeremian linjoilla. Minun kansani tuhoutuu, sillä se on vailla ymmärrystä. Koska olet hylännyt ymmärryksen, minäkin hylkään sinut, niin ettet saa olla pappinani. Koska olet unhoittanut Jumalasi opetuksen, minäkin unhoitan sinun lapsesi. Niin paljon kuin heitä onkin, kaikki he ovat tehneet syntiä minua vastaan. Minä muutan heidän kunniansa häpeäksi. Jeesus itse ilmoitti aikansa oppineille, että Jumalan valtakunta, siis hänen tahtonsa ilmaiseminen, pappeustehtävä otetaan teiltä pois ja annetaan kansalle, joka tekee sen hedelmiä. Kansalle, joka ei ollut kansa, siis omaisuuskansa, siinä merkityksessä, kun Israel oli silloin, kun sen ja Jumalan välinen suhde oli kunnossa. Kansalle, joka ei ollut rakastettu siinä merkityksessä, kuin Israel, joka oli otettu Jumalan omaisuudeksi ennen kaikkia muita kansoja. Paavali kirjoitti tästä myös roomalaiselle seurakunnalle. Minä olen kutsuva kansakseni sen, joka ei ollut minun kansani, ja rakkaakseni sen, joka ei ollut minulle minun rakkaani. Ja on tapahtuva, että siinä paikassa, jossa heille on sanottu, te ette ole minun kansani, siinä heitä kutsutaan elävän Jumalan lapsiksi. Pappisvaltakunta Israelilta otettiin siis pappeustehtävä pois ja annettiin seurakunnalle. Mutta Jumala palauttaa vielä kerran saman tehtävän takaisin omaisuuskansalleen Israelille. Siltä kerrottiin profeetta Malakian välityksellä. Katso, minä lähetän sanan saattajani, ja hän on valmistava tie minun eteeni. Ja äkisti on tuleva temppelinsä Herra, jota te etsitte, liiton enkeli, eli Messias, jota te halajatte. Katso, hän tulee, sanoi Herra Sebaot, mutta kuka kestää hänen tulemisensa päivän, ja kuka voi pysyä, kun hän ilmestyy? Sillä hän on niin kuin kultasepän tuli ja niin kuin pesijän saippua. Ja hän istuu ja sulattaa ja puhdistaa hopean. Hän puhdistaa Leevin pojat. Saa ne puhtaaksi kuin kullan ja hopean. Ja silloin he tuovat hänelle uhrilahjoja vanhurskaudessa. Ja Herralle ovat otollisia Juudan ja Jerusalemin uhrilahjat, niin kuin ammoin menneinä päivinä ja muinaisina vuosina. Johannes tuli ja ilmoitti Messiaan tulemisesta. Hän valmisti tien Jeesuksen tulolle, sen Messiaan, jota Israelin kansa etsi, mutta ei löytänyt. Kun Messias saapuu uudelleen näkyvänä, kuka voi kestää hänen tulemuksensa päivän? Jaakobin ahdistuksen päivän, profeetta kysyy. Pappisliitto uudistetaan vielä leeviläisille, mutta vasta kun heidät on ensin sulatettu, koeteltu ja puhdistettu, ja vasta sen jälkeen heidän uhrinsa ovat Jumalalle kelpoisia. Saman sulattamiseen ja puhdistamiseen viittasi Sakaria, todeten saman kuin Malakia, vasta sen jälkeen he huutavat avuksi hänen Messiansa nimeä ja Herra vastaa heille. Anteeksi. Profeetan mukaan 2 osaa kansasta tulee vielä hävittämään ja saa surmansa, mutta sen viimeisen 3 hän vie tuleen, sulattaa ja koettelee ja puhdistaa, ja vasta se 3 huutaa avuksi hänen nimeään, ja Herra vastaa heille, se on minun kansani.
Sinä päivänä ei Israelin jäännös eikä Jaakobin heimon pelastunut joukko enää turvaudu lyöjäänsä, vaan totuudessa se turvautuu Herran, Israelin pyhään. Jäännös palaa takaisin, Jaakobin jäännös väkevän Jumalan luo. Sillä vaikka sinun kansasi Israel olisi kuin meren hiekka, siitä palaa ainoastaan jäännös. Hävityksestä on tehty päätös, joka on tulvillaan vanhurskautta, ja se toteutuu. Herra Sebaot panee toimeen päätöksensä hävityksen kaikessa maassa. Myös profeetta Sefania vahvistaa näin vielä tulevan käymään, mutta minä jätän jäljelle sinun keskuudestasi kurjan ja vaivaisen kansan, ja he luottavat Herran nimeen. Näin Jumala ilmoitti jo vanhan liiton aikana, että tuleva uusi liitto tulee korvaamaan vanhan lopullisesti ja että vain uuden liiton välimiehen Jeesus Messian välityksellä myös Israel kansakuntana voi pelastua. Aivan kuten jo Aaronin siunauksessa todetaan Messian kasvojen kirkastumisen olevan Israelin kansalle Jumalan armoihin ottamisen seuraus, niin se on meille uuden liiton kristityillekin kehotus evankeliumin levittämiseen myös juutalaisille, kuten kaikille muillekin maailman kansoille. Tällä apostoli ei kuitenkaan tarkoita sitä, että meidän jokaisen tulisi yrittää ensin käännyttää juutalaiset uskoon ja vasta sitten lähteä evankelioimaan muuta maailmaa. Se, mitä hän tarkoitti, ei ole suinkaan tärkeysjärjestys, vaan silloinen toimintajärjestys. Paavalin ajatusmaailmaa siivitti edelleen se mielikuva ja tosiasia, että Jumala ei ole hyljännyt kansansa, vaan he ovat myös evankeliumin levittämisessä käytettävissä ja sitä myös siksi myös ensisijainen evankeliointikohde. Olosuhteiden muuttuessa radikaalisti kielteisimmiksi myös apostolinen toimintajärjestys muuttui samaan aikaan. Seuraavana aamuna lähes koko kaupunki kokoontui kuulemaan Herran sanaa. Nähdessään kansanjoukot, juutalaiset tulivat kiihkoa täyteen ja väittelivät Paavalin puheita vastaan ja pilkkasivat. Silloin Paavali ja Barnabas puhuivat rohkeasti. Teille, siis juutalaisille, oli Jumalan sana ensiksi puhuttava, mutta koska te työnnätte sen luotanne, ettekä pidä itseänne iankaikkisen elämän arvoisina, me käännymme pakanoiden puoleen, sillä näin on Herra meitä käskenyt. Minä olen asettanut sinut, Kristuksen siis, pakanoille valkeudeksi, että olisit pelastukseksi maan ääriin saakka. Seuraavaksi siirrymme tarkastelemaan, mitä tapahtui Juudeassa uuden ajanlaskumme vuosien 63 ja 73 välisenä aikana, tarkoittaen roomalaismiehityksen vahvana vuosina ja siis myös evankeliumin lähetyskäskyn ja alkuseurakunnan toiminnan aikoina. Juutalaiset eivät sietäneet sen koommin Herodiksia kuin roomalaismiehityksiäkään. Ja jo vuonna 6 ajanlaskuamme Rooman silloinen keisari Augustus oli tehnyt Juudeasta Rooman provinssin ja tukahduttanut samalla viimeisetkin itsenäisyyden rippeet juutalaiskansan toiveista. Koko miehityksen ajan oli liikkeelle myös kapinahenkeä. Se purkautui lähes säännöllisinä yrityksinä, mutta jotka myös yhtä säännönmukaisesti tukahdutettiin raasti ja verisesti. Kapinaan osallistuneet surmattiin joko taistelussa tai eloon jääneet naulittiin ristille, joka oli roomalaisten käyttöön ottama tapa sekä rangaista syyllisiä että samalla luoda pelottava kuva seurauksista uutta kapinaa ajatteleville. Se ei kuitenkaan estänyt yrittämästä aina uudelleen ja uudelleen. Uusia tikarimiehiä, joita kutsuttiin nimellä sikarius, ja kiivailijoita eli selotteja syntyi jatkuvasti, mutta ilman suurempaa joukkovoimaa ja keskusjohtoa kaikki toimenpiteet päättyvät ilman lopullista tulosta ja lähes yhtä lopullisesti myös ristille. Kunnes sitten Menahem-niminen selotti sai vuonna 1966 koottua riittävän suuren samanhenkisen joukon ympärilleen ja otti tukikohdakseen Kuolleanmeren eteläpäässä sijaitsevan Masadan linnakkeen ja aloitti sieltä käsin kostoiskut niin roomalaisia kohtaan kuin myös niitä juutalaisia kohtaan, joita tämä lähes vainoharhainen kiivailija piti mahdollisina roomalaisten liittolaisina. Aluksi kapinallisten toiminta oli menestyksekästä. He kykenivät kukistamaan muun muassa Syyrian silloisen legaatin Gestius Kalluksen johtaman 12 legionan, joka oli tuolloin jo lähellä onnistua valloittamaan Jerusalemin. Jostain syystä roomalaiset perääntyivät ennen talvi- ja sadekauden tuloa. He purkivat leirinsä ja marssivat pois.
Se puolestaan sai juutalaiset täyteen pyhää intoa. Toistuisiko nyt makkabealaisihme ja Herra sotisi itse kansansa puolesta ja kantaisi sen jälleen voittoon kuin suuren kotkan siivin. Siltä se saattoi näyttää, sillä roomalaiset joutuivat Gileadin kohdalla väijytykseen, jossa myös suuri osa legionialaisia sai surmansa, samoin heidän johtajansa Castius Gallus. Vielä tuolloin keisarina oli Nero, joka tyypillisen tapansa raivostui silmittömästi ja lähetti parhaan kenraalinsa Flavius Vespasianuksen kukistamaan Judean kapinaa. Poikansa Tituksen kanssa he kokosivat armeijan ja lähtivät rankaisemaan juutalaiskapinallisia. Saman aikaan noina vuosina 66-70 myös Roomassa kiehui ja kuohui. Nero teki itsemurhan ja muutamien nopeasti toisiaan seuraavien keisarien jälkeen idän armeijakunnat huusivat kenraalinsa Vespasianuksen uudeksi keisariksi. Kapinakenraali Menahimin loppu oli yhtä väkivaltainen kuin hänen elämänsäkin oli ollut. Hänet salamurhattiin Jerusalemissa ja vallan kaappasi hänen sukulaisensa Eleazar ben Jair. Myös hänen toimintansa kulki samoilla linjoilla edeltäjänsä kanssa, ja niin roomalaisten oli puututtava asioiden kulkuun raskaalla kädellä. Kapina oli tukahdutettava roomalaiseen tapaan niin rajulla kädellä, ettei uutta vastaavaa aloitettaisi kovin kevein perustein. Judea tuolloin miehittäneet legioonat eivät siihen riittäneet, ja niin uusi keisari Vespasianus jätti kapinan kukistamisen pojalleen Titukselle legioonineen. Titus piiritti kapinallisten hallussa ollutta Jerusalemin niin kauan, että sen asukkaat olivat kuoleman partaalla. Ruumiita loi kadulla, löyhkä oli hirvittävä. Kaupungissa ei ollut ruokaa eikä vettä enää viikkokausiin, ja sen oli lopulta antauduttava. Rooma ei kuitenkaan tyytynyt tähän. Kaikki kiinni saadut surmattiin. Ristejä ei enää riittynyt jokaiselle, ja loput teloitettiin miekoilla ja keihäillä. Pieni joukko kaikkein parhaassa kunnossa olevia vangittiin ja vietiin joko Roomaan sirkukseen tai myytiin orjiksi. Temppelialue, Herodeksen mestariluomus, hajotettiin ja itse rakennus poltettiin. Temppelialueen kiviset rakennukset revittiin alas ja työnnettiin muurin harjalta alas, niin että koko alue ympäröivine laaksoineen muodostui sekavaksi röykkiöksi rikkonaisia kivenlohkareita. Siellä osa niistä on vielä nähtävinä vielä tänäänkin. Toinen temppeli hävitettiin vuonna 70 ja jälleen Aav-kuun 9. päivänä, kuten oli käynyt Salomonin rakentamalle edeltäjällekin. Jeesus ilmoitti tämän kaiken ennakolta, vain hieman ennen omaa ristin kuolemansa. Ja kun hän tuli lähemmäksi, hän näki kaupungin. Hän itki sitä ja sanoi, jospa tietäisit sinäkin tänä päivänä, mitä rauhaasi sopii. Mutta nyt se on sinun silmiltäsi salattu. Sillä sinulle tulevat ne päivät, jolloin sinun vihollisesi sinut vallilla saartavat ja piirittävät sinut, ahdistavat sinua joka puolelta, ja he kukistavat sinut maan tasalle, surmaavat lapsesi, jotka sinussa ovat, eivätkä jätä sinuun kiveä kiven päälle, sen tähden et etsikkoaikaasi tuntenut. Myös profeetta Miika, eräs ensimmäisistä Salomonin temppelin valmistumisen jälkeisistä profeetoista, julisti samaa jo lähes 8 vuosisataa aikaisemmin. Mutta minä olen täynnä voimaa, Herran henkeä, oikeutta ja väkevyyttä, ilmoittaakseni Jaakobille sen rikokset ja Israelille sen synnit. Kuulkaa tämä Jaakobin heimon päämiehet ja Israelin heimon johtajat, jotka inhoatte oikeutta ja väännätte vääräksi kaiken, mikä on oikeaa, jotka rakennatte Sionia verityöllä ja Jerusalemia vääryydellä. Sen päämiehet jakavat oikeutta lahjuksia vastaan, sen papit opettavat maksusta ja sen profeetat ennustavat rahasta. Kuitenkin he turvautuvat Herran sanoen, eikö Herra ole meidän keskellämme, ei meille tule onnettomuutta. Siitä syystä teidän tähtenne Sion kynnetään pelloksi, Jerusalemista tulee kiviraunio ja temppelivuoresta metsäinen kukkula. Eleazar ben Jairin aloittama kapina ei suinkaan kukistunut niin helposti kuin hänen johtamansa joukko oli linnoittautunut Masadaan, Kuoleenmeren lähistöllä sijaitsevan Herodeksen rakennuttaman vuoren linnoitukseen, josta heitä ei savustettaisi ulos yhtä helposti kuin Jerusalemista. Titus lähetti asialle kokeen kenraalin Flavius Silvan ja hänen parhaan legioonansa Fretensiksen.
Silva piiritti Masadaa 2 vuotta, mutta minkäänlaista antautumisen merkkejä ei ollut havaittavissa. Kapinallisilla, joita oli noin 900 henkeä, oli sekä ruokaa että vettä vuosikausiksi. Heillä ei ollut hädän päivääkään niin kauan kuin roomalaiset eivät päässeet fyysiseen kosketukseen heidän kanssaan. Masada oli ja on edelleenkin linnakkeena lähes luokse pääsemätön. Niinpä roomalaiset rakensivat valtaisan maavallin linnakkeen läntiselle puolelta ylös. Toivat muurin särkiät ja kivilingot mukanaan ja lopulta Masada olisi ollut valloitettavissa. Niin ei kuitenkaan milloinkaan käynyt. Muutamia tunteja ennen lopullista iskua masadalaiset tekivät joukko itsemurhan. Ajatuksenaan mieluummin kuolema kuin joutuminen roomalaisten käsiin, jossa lopputulos olisi ollut kuitenkin sama, mutta julmempi. Vain muutama lapsi ja pari naista jäivät eloon piilouduttuaan vesisäiliön sisäpuolella olevaan kuivaan luolaan ja välttyivät näin kuolemasta muiden joukossa. Voitto ei ollut roomalaisille mieleen, eikä siitä juurikaan mainita heidän historian kirjoituksissaan, mutta jälleen eräs itsenäistymisyritys oli päättynyt tuhoon. Juutalaisen historian pitkä vaellus odotti alkamistaan muutaman vuosikymmenen päässä. Mutta sekä Juudeassa että muissa Rooman valloittamissa maissa olevien juutalaisten keskuudessa kyti edelleen uskonnollinen kapinahenki. Samalla kun arveltiin roomalaisten vallan alkavan vähitellen hiipua, nousi esiin uusia ajatuksia, joita elävöittivät näky Messiaan tulemuksesta ja roomalaisvallan lopullisesta päättymisestä hänen avullaan. Tämä uskonnollinen kansallistunteen näkyvin hahmo oli rabbi Akiva, joka oli saanut päähänsä, että nyt sen on tapahduttava. Tuolloin elettiin keisari Hadrianuksen aikaa ja vuotta 132. Kapinaiskuja puhkesi eri puolilla valtakuntaa. Ne olivat nopeita, tehokkaita, mutta pienimuotoisia, eivät johtaneet mihinkään laajempaan yhteisempään joukkovoiman liikehdintään. Rabbi Akiva ei ollut saanut merkkiä, jota hän odotti kuumeisesti, selkeää merkkiä Herralta, sellaista, joka vahvistaisi hänen näkynsä ja ajatuksensa oikeiksi. Saman aikaan Hadrianuksen otteet kovenivat ja hän nimitti Juudean kuvernööriksi kovan ja raaan miehen maineessa olevan Timeus Rufuksen ja arveli, että pelkästään tuon pelonsekäisiä mielikuvia aikaansaanut nimitys saisi kapinalliset mielet taantumaan. Hadrianus oli väärässä, niin ei suinkaan käynyt, pikemminkin päinvastoin. Merkkejä juutalaisten vastarinnasta alkoikin esiintyä yhä tiheämmin. Hadrianus otti käyttöön yhä vain kovemmat aseet ja ilmoitti, että Jerusalem, joka oli tuhottu Tituksen toimesta 6 vuosikymmentä aikaisemmin, tullaan rakentamaan uudelleen. Mutta ei enää Jerusalemina, vaan kaupungille annetaan kokonaan uusi nimi, Aelia Capitolina. Aelia osoittamaan Hadrianuksen siviilisukunime Aelius ja Capitolina puolestaan kunnioittamaan Rooman Kapitoliumia ja siellä olevaa Jupiterin patsasta. Jännitys Juudeassa kohosi huippuunsa. Ilmoituksen vaikutus oli sekin juuri päinvastainen kuin Hadrianus oli kuvitellut. Eri puolilla maata kapinalliset ryhmät alkoivat taistelut, eikä edes rabbi Akiva kyennyt estämään niitä. Mutta yhdestä niistä hän sai kaipaamansa merkin. Erään kapinallisryhmän johtaja oli mies nimeltä Simon. Hän oli loistava taktikko ja soturi ja onnistui saavuttamaan joukkoinen merkittäviä voittoja parhaistakin roomalaisista legionista. Akiva näki hänessä jotain, joka vahvisti rabbin mielestä vanhan liiton messiaanisen ennustuksen yhtyvän ja toteutuvan juuri Simonissa. Olihan hän kaiken muun hyvän lisäksi myös Daavidin sukujuurta, joka oli messiaanisuuden ehdoton edellytys. Juutalaiset onnistuivatkin lopulta ajamaan roomalaiset pois Judeasta. Hadrianus oli aliarvioinut sen piilemän voiman, joka siivitti unelmaa Messiasta ja joka perustaisi uuden 1000 vuotta kestävän valtakunnan roomalaisten tuhoutumisen jälkeen. Niinpä rabbi Akiva julisti Simonin Messiaksi ja hän sai nimen tähden poika Bar Kosiba. Niin Simonista tuli koko silloisen tunnetun juutalaisuuden näkyvin hahmo, mutta vain muutamaksi vuodeksi. Simon Bar Kosiba ei nimittäin täyttänyt Daavidin sukujuurta lukuun ottamatta muita messiaanisia tunnusmerkkejä.
Oikea Messias oli tullut ja kuollut ja ylösnousut 100 vuotta aikaisemmin, eikä Rooman mahtava armeija oltu suinkaan lyöty lopullisesti. Sen saivat juutalaiset vielä kerran karvaasti kokea. Keisari kutsui kaukaa Englannista avuksi parhaan sotapäällikkönsä Julius Severiuksen, jonka johdolla koko roomalainen sotataktiikka muutettiin sellaiseksi, joka tepsi salakavaliin, nopeisiin ja tehokkaisiin juutalaisryhmiin. Seuraavan 3 vuoden aikana käytännössä kaikki kapinalliset, mukaan lukien Simon bar Kokhba, saivat surmansa. Lopullisesti kapina kukistui 9. päivänä aakuuta vuonna 135, eli jälleen samana päivänä, jolloin sekä Salomonin että Herodeksen aikaiset temppelit olivat kukistuneet. Lähestymmekin nyt erästä tapahtumaa, josta löytyvät heijastusvaikutukset jo nykyiseenkin aikaamme, nimittäin aluetta ja nimiä: Syyria, Filistea, Palestiina. Keisari Hadrianus teki, mitä oli ilmoittanut. Jerusalem lakkasi olemasta kaupunki, siitä tuli Aelia Capitolina, roomalainen varuskuntakaupunki, noin 2 vuosisadaksi. Samalla poistui myös Juudean provinssi historian lehdiltä ja se liitettiin Syyrian provinssiin ja sille annettiin uusi nimi jälleen halventaakseen juutalaisuutta eli Filistea. Vasta tästä ajankohdasta eteenpäin aluetta alettiin kutsua Palestiinaksi, ei suinkaan siksi, että siellä olisi asunut kansa nimeltä palestiinalaiset, vaan tarkoituksena poistaa kaikki juutalaisuuteen viittaava, mukaan lukien tietysti paikkojen nimet. Laajempana kokonaisuutena alue liitettiin Syyrian provinssiin ja siitä alettiin kutsua Syyria Filisteaksi. Siksi myös nykyinen Syyria katsoo itsellään olevan historiallisia oikeuksia koko Levantin alueeseen, mukaan lukien siis myös silloinen Syyria Filistean provinssin eteläinen osa. Juutalaisia kiellettiin asumasta kaupungista, sen ulkopuolelta lähes kaikki juutalaiset kylät ja kaupungit tuhottiin. Ja ihmisiä vietiin sadoin tuhansin orjamarkkinoille Rooman valtakunnan eri provinsseihin tai sormattiin. Kaikki maaseudun hedelmäpuut, viljapellot, olivitarot tuhottiin ja maahan jääneiden juutalaisten rippeillä kiellettiin kaikki uskontoon liittyvä hartauden harjoittaminen, mukaan lukien ympärileikkaus ja uskonnollisten pyhien pitäminen. Hadrianus halusi hävittää perin pohjin kaikki vähäisetkin jäljet juutalaisuudesta, sekä uskonnosta että kulttuurista. Ja niin alkoi juutalaisen kansan pitkä vaellus, diaspora. Mutta Herran kansalleen antamat lupaukset olivat edelleen voimassa. Niitä ei edes Hadrianus kyennyt hävittämään tai muuksi muuttamaan. Keisari Hadrianuksen kuoleman jälkeen, joka tapahtui vuonna 138, siis vain 3 vuotta bar Kokhban kapinan kukistumisen jälkeen, hänen seuraajakseen keisariksi tuli Antonius, joka alkoi suhtautua juutalaisiin hieman suopeammin. Hän salli heidän sekä palata Jerusalemin että aloittaa uskonnolliset menonsa ainakin jossain määrin lievennetyssä muodossa. Maahan syntyi uusia asutuskeskuksia Galilean Tiberiakseen sekä Beit Shearimiin. He saivat myös järjestää uudelleen Sanhedrinin, tuon ajan keskusneuvostonsa. Mutta itsenäisyys oli mennyttä. Maan nimi oli edelleen Hadrianuksen aikainen Filistea, entinen Jerusalem oli nyt Aelia Capitolina ja valtaosa kansasta kaukana muilla mailla. Temppelivuoden laelle rakennettiin Antoniusta seuraavien keisarien aikana roomalaisten Jupiter Jumalalle pyhitetty temppeli. Vastavalaisia tehtiin toki muihinkin Rooman miehittämiin maihin, muun muassa Baalbekin Libanonin puolelle. Temppelivuoden palaamme vielä myöhemmin, mutta tosiasia on, että Hadrianuksen toimesta ja hänen vainonsa seurauksena voidaan katsoa juutalaisten kansan pitkän vaelluksen alkaneen. Monet profeetat olivat ilmoittaneet siitä jo satoja vuosia aikaisemmin Jumalan säätäminä tuomioina. Mutta samat profeetat ilmoittivat myös, että aikain lopulla Herra tuo kansansa jälleen takaisin maahansa. Ja minä hajoitin heidät pakanakansojen sekaan, heidät siroteltiin muihin maihin, vaelluksensa ja tekojensa tähden minä heidät tuomitsin. Sillä katso, tulee aika, sanoi Herra, jolloin minä käännän kansan ja Israelin ja Juudan kohtalon. Näin sanoi Herra, ja palautan heidät maahan, jonka olen antanut heidän isillensä, ja he saavat periä sen. Minä teen lopun kaikista kansoista, joiden sekaan minä olen sinut hajoittanut. Ainoastaan sinusta minä en loppua tee, minä kuritan sinua kohtuudella. Hän, joka Israelin hajoitti, on sen kokoava ja varjeleva sitä niin kuin paimen laumaansa.
Näihin puhutteleviin ja lohduttaviin jakeisiin onkin hyvä päättää tämänkertainen jaksomme, sillä seuraavassa jaksossa tarkastelemme Israelin kansan hajannuksen aikaa ja siihen liittyviä orastavan antisemitismin alkutaipaleita, kahden liiton teologiaa ja korvausteologiaa, jotka kaikki saivat alkunsa apostolisena aikana. Pysy kanavalla, niin nähdään jälleen 2 viikon kuluttua. Hyvä katsoja, mikäli tämä ohjelma puhutteli sinua, voit tukea sarjan tuottamista soittamalla numeroon 0600 020 30. Puhelun hinta on noin 13 €. Voit myös lahjoittaa ruudussa näkyvälle pankkitilille. Muista mainita viite 3162 ja saajana Ristin tuki ry. Lahjoitus onnistuu myös MobilePayllä ja tekstiviestillä. Kiitos lahjastasi!